Hei. Oletko sinä jo kokeillut Pulanna Kingsen kauneudenhoitotuotteita? Luonnollisia ja nuorentavia ominaisuuksia sisältävän Kingsengin pohjalta on nyt kehitetty aivan uudenlainen kauneudenhoitotuotesarja kaikille naisille, jotka haluavat säilyttää ihonsa nuorekkaana. Pulanna Kingsen Voide hidastaa ihon ikääntymistä ja lisää ihon vastustuskykyä sekä ehkäisee ryppyjen muodostumista ja pehmentää ihoa. Tehoaine Kingsen parantaa ihokudosten aineenvaihduntaa ja helo kiestää tulehduksia ja kiinteyttää ihoa. Pulanna Kingsen Super Makeup parantaa ihon väriä ja korjaa ihon sävyä sekä kosteuttaa ihoa. Kaikille ihotyypeille sopiva rasvaton meikkivoide, joka myös kosteuttaa ihoa. Tekee ihon miellyttävän ja pehmeän tuntuiseksi. Pulanna Kingsen Naamio. Syvä puhdistaa ihohuokoset sekä poistaa kuolleet ihosolut. Pulanna Kingsen Naamio on ihanteellinen väsyneelle iholle. Se tasoittaa ja kirkastaa ihoa. Ihon puhdistuessa siihen samalla imeytyy kosteutta ja ravinteita. Pulanna Kingsen kauneudenhoitotuotteet sopivat kaiken ikäisille sekä kaikille ihotyypeille. Ne tekevät ihon miellyttävän ja pehmeän tuntuiseksi. Pulanna Kingsen kauneudenhoitotuotteiden avulla saat virkistyneen, elinvoimaisen ja kiinteämmän ihon. Tilaa nyt ostoslinjalta korkealaatuinen Pulanna Kingsen tarjouspaketti, joka sisältää hoitavan kasvovoiteen, Super Makeup-sävyvoiteen sekä elvyttävän naamion. Saat nyt tehokkaan kauneudenhoitopaketin todella edulliseen hintaan, vain 290 markkaa. Soita heti!